No niin, mitäs kaikilla menee? Ensimmäinen matkulakin tällä kaudella ja tääkin herra on mukana. Terve vaan. Kaikki. Sano minne päin ollaan menossa. Tänne iskuareenalle. Ensimmäinen kerta mulle tänä kautena. Kerros katsella missä päin se iskuareena kun osa ei tiedä missä päin Suomea se on, vai onko se edes mikään paikka? Se on Lahdessa. Salpausselän lähellä. Niin. Edelleen se katsoo mulle 3. kerta. Joka kerta kun on käynyt, niin aina on tullut voittaja. No. Sellainen historia on. No. Viimeksi kesällä, ajettiin ohi sen meidän työpaikan kesäreissu. Kesäreissua kävimme siellä ja... No ajettiin sen ohi, no ei ihan silleen. Niin. Muuten kulkijoita Rasmus Korhonen on meillä maalissa. Juu, Rasmus on maalilla, juu, ja pelikanssilla on Jasper Patrikainen. Niin. No joo, pidetään siitä sen edellisen videon. Mutta saavuttiin hyvin ajoina. Ja bussi tuli sopivasti. Niin, keli näyttää tältä. Ja vettä tulee ja tuulee. Niin. Onneksi ei ollut myrsky kuin keskiviikkona. Sitten oli sitten aikamoinen meininki. Mutta... Jospa käymme läpi nämä kokoonpanot, niin katsojasi tietävät. No, minä sitten tein sen erikseen. Sinä saat tehdä omille katsojillesi. Minä tein jo sen kokoonpanon esittelyn. No, tässä sitten kohti Suomen Chicagoa. Sanotaan, että Lahden, eli mitähän Suomea se mahtaa olla? Hämettä. Niin. Kanta-Häme. Niin, Kanta-Hämeen aluetta, juu. Voin sanoa, että siellä tulee olemaan mukavaa, mutta negatiivisia asioita ei kannata ajatella, vaan positiivisia. Niin. Muuten tulee pahaa mieli kaikki. No, taisi olla, että tämä Pelikans hävisi oma ottonsa vai voittiko se oma ottelussa Iineksi? Eilen voittivat Ilveksen 3-1. No, niillä on ollut sen rankempi päivä kuin meillä on ollut sen vapaata. Pojat eilen matkustaneet Vanalahteen tai lähtivät tänä aamuna sinne. Kuka sen tietää, ehkä Outsei. Mutta... No meillä on ihan samanlaiset kuviot kun me halutaan vaan, että ollaan iskuareenalla oltu hyviä, mutta vaan ainoastaan se, että me ei saada sieltä muuta kuin vaan positiivisia juttuja on tullut välillä. Kertoisitko sen runkosajan sijoitukset meillä ja Pelikanssilla? No siitähän me voidaan lähteä nyt tässä vaikka ensimmäisenä liikkeelle. Lähdetään myös katsomaan. Tällä hetkellä Pelikans on 8. ja me 8. ja me ollaan 5. 8 pistettä meillä ja 4 peliä pelattu. 2 voittoa ja 0. No sanotaan, että tässä näette. Tossa. Jos näette, niin Pelikans on hävinnyt 2 kertaa ja me emme kertaakaan varsinaisella peliajalla. Mutta jos hävitään, niin sitten se putki katkeaa siihen. Tai siis sanotaan, että pisteputki ja voittoputki. No, minä voisin, silleen, mutta tarkoitan itselläni sitä, että joka kerta kun on käynyt, niin aina on tullut voittoa. Lahti, kiva kaupunki, mutta pian sitten mennään sitten siihen, katsotaan sen kokoonpanot, sen miten käy, niin nähdään silloin. Moikka! Ja pitäkää peukkuja, jos sanotte, että Pelikans voittaa, niin tää mies saa ostaa teille matkaliput Lahteen. Niin ja oikein
tupla hampurilaisen. Mutta Sami saa jatkaa No, hienoa. sitten nähdään silloin. Tervetuloa tähän osioon, jossa katsotaan nyt kokoonpanot. Lahden peli kanssa. Patrikainen taitaa olemaan, se onkin varalla. Joten läs Patrick Carlson, Lars Brygman, puolustuksella Kasper Puuti ja Michael Jordan. Meidän ykköskenttä Rasmus Kornemaanissa ja Ruusu Makalla. Sitten Kovartsikit, Andrei ja Mihail keskellä. Huhtanen, Näsel Larsen. Anteeksi. Sitten kakkoskenttään. Sitten Lopus Horkky, Jonas Ellud, Eevi Tukiainen, hänelle annetaan tukea, ja Petteri Riihinen ja Filip Kral. Meidän Samuel Salonen, Otto Mäkinen, Pekka Jarmakka, Lukas Dutsätter, Niklas Peltomäki. Kolmoskenttä Mikko Niemelä, Toni Utunen, Adi Jemsen, Elias Ville ja Konsta Ero. No Mikko Niemelä ja Toni Utunen. Sitten Patrik Wisla, Konsta Linus, Tobias Hynninen, Niklas Lundgren, Sander Enterboten. Neloskenttään Onni Kyhkönen, Jesse Kiskinen, Sakkemaa ja Miikka Roinen. Sitten meidän suosikki Spatna, Jarkko Ilmanen, William Sadvik ja Niila Komppa. Tuomarit Joonas Kova ja Lassi Heikkinen, mutta ei Jarno Heikkinen. Nikko Nurmi ja Lauri Liikkulainen. Toivottakaa Jukureille onnea. Jos piittää, painakaa tökkäysnappeja. Kommentoikaa ja laittaa kanavaan, niin nähdään seuraavassa videossa, eli jälkipyykkeissä. Seurataan morjesta pelkäuteessa. Moikka!